ottamaan lähelle ensimmäisen erän puoliväliä. Sitten Jali Wahlstedt vapautti veljensä syötöstä jokerien pelin ampumalla tärkeän 1-0 osumaan. Tuon maalin jälkeen alkoikin jokerien ja Otakari Janeckin johtaman viisikon näytös. Ensin Keijo Säilynoja vie Valtteri Immosen syötöstä jokerit 2-0 johtoon. Sitten Keke maalaa Teemu Selänteen esityön jälkeen aivan ensimmäisen erän lopussa numeroiksi jo 3-0. Sama tahti jatkui myös toisessa erässä. Teemu Selänne ampui uransa ensimmäisen playoff-maalin ylivoimatilanteen päätteeksi ja Valtteri Immonen vei jokerit jo selvään 5-0 johtoon. Sen jälkeen helsinkiläiset alkoivatkin säästellä itseään tämän päivän ottelua varten. Tämä kokonaisuudessa tämä oli hyvä alku meille ja tästä on hyvä jatkoa. Kaksi erää jaksoitte luistella, niin kuin pitääkin näissä kolmannessa sitten. Oliko se viitsimisestä kiinni vai tuliko siinä väsymys? Ei siinä mitään väsymystä iskenyt. Kyllä mä ainakin omalta kohdaltani sanoin, että se on helpompi lähteä huomiseen peliin, kun vähän niin kuin säästöliä kyllä, mutta sillä lailla kuitenkin hoitaa rutiinilla tämän vika-erän ja se riitti tänään. Tuleeko tuommoisessa 5-0 johtotilanteessa semmoinen tunne, että homma on jo kotona, kun yksi erää on jäljellä? Kyllä siihen joukkueessa, missä mä oon pelannut, niin on sattunut kyllä niin ihmeellisyyksi, että ollaan sekunnin hävitty SM. Ja en mä kyllä ikinä, niin kauan kuin on aikaa, niin on toivoa aina. Ja se on nähty monta kertaa. Että kyllä me lähdetään siitä, että 6 minuuttia hoidetaan kotiin ja sitten katsotaan, mitä se liittyy. Jokerien valmentaja Boris Majorov puolestaan painotti oikean asenteen merkitystä pudotuspeleissä. Playoffissa joka matchi on kuin finaalimatchi, viimeinen matchi joka kerta.